Perussuomalaisten Jussi Halla-ahon asema hallintovaliokunnan puheenjohtajana menee sekä eduskuntaryhmien puheenjohtajien että puhemiesneuvoston keskusteltavaksi. Halla-ahon blogikirjoituksesta saama sakkotuomio kiihottamisesta kansanryhmää vastaan sekä edustajan omat arviot tuomiostaan joutuvat käsittelyyn huomenna. Halla-aho on todennut, että korkeimman oikeuden päätöstä ei kannata pitää taivaallisena totuutena, koska se on muutaman ihmisen henkilökohtainen tulkinta. SDP:n eduskuntaryhmä pitää Halla-ahon lausuntoa oikeusjärjestelmän vähättelynä. Kokoomuksen ryhmänjohtajan Jan Vapaavuoren mielestä on syytä kuulla kaikkien ryhmien mietteet asiasta. Ja sää poutaantuu etelässä.